Hyvät katsojat, missimittari on taas avattu. Jälleen kerran on katsojilla mahdollisuus valita oma suosikkinsa 10 Miss Suomi-ehdokkaasta. Kunkin ehdokkaan kilpailu ja puhelinnumero näkyy nyt nähtävässä missimittarissa. Äänestyksen voittaja, eli katsojien suosikki tyttö, kerrotaan suorassa lähetyksessä lauantaina 17. helmikuuta. Hei kaikille! Mä oon Anit Rahtola, 23-vuotias tanssinopettaja ja malli Helsingistä. Hei, olen Karoliina Nenonen, 18-vuotias abiturientti Mäntästä. Olen 20-vuotias Tiina Mustonen Helsingistä ja olen Salpausselän kisaemäntä. Terveisiä Salosta. Mä olen Reetta Elovaara, 18-vuotias opiskelija. Minä olen Riikka Koivisto, 20-vuotias, kotoisin Kajaanista ja aion opiskelemaan sosiologiaa. Hei, olen Linda Jaakkola, 20-vuotias, julkishallinnon merkonomi Tampere. Hei, olen Virpi Hytänen Siilijärveltä, 21-vuotias omistaja. Moi, mä oon Lola Odusoka Turusta, 18-vuotias malli. Heippa, mä olen Kariina Riikonen Turusta, olen 19-vuotias ja opiskelen Åbo Akademiissa kieliä. Hei, olen Ulrika Wester Mustasaaresta, olen 21 vuotta vanha ja opiskelen matkailua Porvoon kauppaoppilaitoksessa. Katsojilla on mahdollisuus äänestää myös postikortilla. Kortin on oltava perillä oheisessa osoitteessa perjantaina 16. helmikuuta. Kaikkien äänestäjien kesken arvotaan 3 kappaletta kuvanauhoittimella varustettuja TV-vastaanottimia. Katso, että kaunein voittaa! Hyvää iltaa, hyvät televisiokatselijat, arvoisa juhlayleisö. Tervetuloa seuraamaan vuoden 1996 Miss Suomi-kilpailua. Me olemme täällä Ikaalisten maineikkaassa kylpylässä.
tänne kylpylään saapuivat meidän missiehdokkaamme jo hyvissä ajoin valmistautumaan ja keskittymään illan koitokseen. Tämä on jo 35. kerta, kun FinArtist järjestää tämän kilpailun. Ennakkoon oli lähes 500 ilmoittautunutta, joista monen kymmenen karsinan kautta valittiin 42 semifinalistia, ja heistä valittiin meille jo tutuksi tulleet 10 finalistia. Tämä missikilpailu on julkisuudessa saanut varsin paljon huomiota. Ja päällimmäisenä on ollut huomio siitä, että kaikki kilpailijat tässä finaalissa edustavat poikkeuksellisen korkeata tasoa. Tähän missikeskusteluun on osallistunut myös meidän pääministerimme. Hänhän lausui, että politiikka muistuttaa yhä enemmän ja enemmän missikilpailuja. Mutta kuulkaa, tällaiseen siipeilyyn tahdomme välittömästi esittää torjunnan ja esteen, nimittäin politiikka ja poliitikot pysyköön poissa tällaisesta kauniista, herkästä ja runollisesta asiasta kuin Miss Suomi-kilpailu. Hyvät katsojat, teillä on vielä tilaisuus osallistua puhelinäänestykseen, joka päättyy noin kello 22.40. Tämän jälkeen arvomme kaikkien osallistujien kesken, mukaan lukien myös postikortilla äänestäneet, 3 tällaista televisio-kuvanauhuriyhdistelmää. No niin, hyvät ystävät, me olemme kai valmiita aloittamaan. Kaikki olosuhteet ovat mitä parhaimmat. Nyt alkaa kohta perinteinen arkipukukierros, ja siihen meidät johdattelee meidän Miss Suomi-orkesteri kapellimestarina Jari Puhakka. Ensimmäinen Miss Suomi-ehdokas, Anitra Ahtola numero 1. Anitra on elämänmyönteinen, iloinen, kaikkien kanssa toimeen tuleva, kansainvälistä uraa suunnitteleva tanssinopettaja ja malli. Hei Anitra, mitä sinulle merkitsee kansainvälisyys? Mun mielestä nykypäivän, nyt kun ollaan EU-hun menty ja näin, niin mun mielestä se on hyvä, että enemmän mekin ollaan kansainvälisiä. Totta kai meidän tarvii sitten kuitenkin kunnioittaa sitten kaikkien kulttuuria ja uskontoja ja ihmisiä. Mutta mun mielestä on hienoa, että mennään enemmän kansainvälisempään suuntaan. Kiitos ja sinulle oikein paljon onnea. Kiitos. Numero 2, Karoliina Nenonen. Karoliina on avoin, ulospäin suuntautunut, muut huomioon ottava tämän vuoden abiturientti, joka harrastaa liikuntaa ja piirtämistä. Sinulla vielä koulu vähän kesken, mutta onko sinulla jo jotain ajatuksia, kun sanon sanan tulevaisuus? Haluaisin päästä opiskelemaan johonkin yliopistoon täällä Suomessa tai ulkomailla, ja tietysti Miss Suomen titteli olisi ihana asia. Entäs sen jälkeen, jos Miss Suomen titteli tulee? No, katsotaan sitten. Selvä. Paljon onnea sinulle. Kiitos. Numero 3. Tiina Mustonen. Meidän missiehdokas on elämään aurinkoisesti ja avoimin mielin suhtautuva, laajasti kansainvälisyyttä kokenut opiskelija. Hei Tiina, mitä sinulle merkitsee sellainen käsite kuin suvaitsevaisuus? No minun mielestä se on erittäin tärkeää, että joka ikinen ihminen on suvaitsevainen. Ja itse on erittäin suvaitsevainen, ja ennen kaikkea se merkitsee sitä, että pystyy suvaitsemaan erilaisia kansoja, kulttuureita, uskontoja, erilaisia rotuja, ihmisiä, eläimiä, ylipäätänsä kaikkea. Kuulostaa hienolta. Paljon onnea sinulle. Kiitos. Numero 4. Reetta Elovaara. Yksi meidän juniorreitamme, temperamenttinen, kokeilunhaluinen, musiikkia harrastava ja teatteriurasta haaveileva opiskelija. Hei Reetta, mitä musiikki sinulle merkitsee?
No musiikki on minulle erittäin tärkeä osa elämää ja mä olen pienestä asti harrastanut musiikkia, laulanut ja soittanut pienoa ja laulanut kuorossa myöskin ja kitaraakin soittanut, että se on erittäin tärkeää minulle. Entäs teatteri? Kyllä sekin on, että se on mulle erittäin suuri haave joskus tulevaisuudessa, että pääsisi teatterikorkeaan opiskelemaan. Toivotan parasta. Paljon onnea. Kiitos. Numero 5, hyvät ystävät, Riikka Koivisto. Riikka on avoin, huumorintajuinen, temperamenttinen ja puhelias. Ylioppilas, joka aikoo ehkä poliisiksi. Hei Riikka, mitä sinulle merkitsee rakkaus? Paljon, sillä eihän ihmiset voisivat elää ilman rakkautta. Se on kaiken perusta. Liittyykö sinun lähitulevaisuuteesi jotain rakkauteen liittyvää? Jatkuvasti liittyy sekä menneisyyteen että tähän hetkeen ja tulevaisuuteen. Kiitoksia sinulle oikein paljon onnea. Kiitos. Numero 6. Linda Jaakkola. Linda, joka on julkishallinnon merkonomi, on rauhallinen, luotettava ja huumorintajuinen. Ja lisäksi mestaruustason lentopalloilija. Linda, nuorelta naiselta sopii tänä päivänä jopa kysyä, että millainen ajatus sinulla on tulevasta urasta? Urasta, niin kuin millä lailla ammatissa, niin kuin nyt mitä. No mulla on nyt haaveena, että mä saisin mallin ura. Ja sitten tulevaisuudessa mä haluaisin joko yrityksen johtajaksi tai sitten niin kuin uutisankkuriksi tai juontajaksi. Ja mä pidän mulle ura tärkeä kyllä, että mä haluan olla uranainen. Jos sinusta tulee yritysjohtaja, niin sitten ilmoita, kun sihteerin paikka vapautuu. Paljon onnea. Seuraavaksi missiehdokas numero 7, Virpi Hytönen. Virpi on naistyttö. Koulutuksena mainonnan suunnittelu. Hei Virpi, mitä onni sinulle sisältää? Onni sisältää ainakin minulle näin suuresta perheestä, kun olen tullut, niin tämmöistä perhekeskeistä ja sellaista, että minulla on paljon hyviä ystäviä ja mä voin olla heidän kanssa onnellinen. Liittyykö tähän onneen myös lapsia? No ilman muuta liittyy, että ainakin niin kuin jatkossa toivon, että kun tässä löydän semmoisen sopivan miehen itselleni, niin pääsen perhettä perustamaan, niin ilman muuta siihen kuuluu myös onnellisuus ja lapset. Siihenkin sinulle paljon onnea, kiitos. Kiitos. Seuraava, numero 8, Lola Odusoga. Lolakin on 18-vuotias, ennakkoluuloton, ulospäin suuntautuva, luotettava, ammatiltaan malli ja harrastuksena tanssi. SM-tason kilpatanssia. Lola, mitä tanssi sinun elämääsi merkitsee? No mun mielestä se on ensinnäkin tosi hieno asia, koska se on hienoa, että kaikki osaa tanssia. Ja se on tosi suuri asia mulle, koska se vie tosi paljon aikaa elämästä. Aiotko satsata siihen myös tulevaisuudessa? Totta kai, mikäli vaan pystyn. Varmaan pystyt. Paljon onnea sinullekin. Kiitos. Seuraava kilpailija on numero 9, Karina Riikonen. Karina on avoin, puhelias, lapsirakas ja kaksikielinen. Eli Karina on meidän kilpailun toinen, jonka äidinkieli on ruotsi. Karina, sinä opiskelet Åbo Akademiassa, mutta varmaankin olet ajatellut, mitä maailman tulevaisuus saattaa näin nuorelle ihmiselle merkitä. Niin, kyllähän se paljon merkitsee näin nuorelle ihmiselle ja mulle tulevaisuus merkitsee sitä, että ehkä mä joskus saan hyvän ammatin ja perheen. Entäs miten sä kuvittelet, että koko tämä maailma, mihin päin se on menossa? Toivottavasti ei huonompaa suuntaan, mutta vähän siltä se vaikuttaa. No jos me pääsemme vaikuttamaan, niin ehkä jotain on tehtävissä. Paljon onnea sinulle. Kiitos. Ja
Sitten viimeinen tässä sarjassa, eli numero 10, Ulrika Wester. Ulrika, meidän toinen ruotsinkielisemme, on iloinen, kiltti, kielitaitoinen, hirvittävällä energialla, ainakin omien sanojensa mukaan, varustettu opiskelija. Hei Ulrika, hur går det? Tack bra. Kuule, mitä kauneus sinulle merkitsee? Mitä se mulle merkitsee? No, totta kai se on tärkeetä, että nainen on kaunis, mutta mun mielestäni se on sisäinen kauneus, että mun mielestäni joka nainen on kaunis. Minusta tuntuu, että osuit asian ytimeen, sillä tänä iltana jokainen nainen on kaunis. Paljon onnea sinulle, Ulrika. Kiitos paljon. Ja näin olemme, hyvät ystävät, esittäytyneet ensimmäisen kerran. Ja nyt siirrymme ohjelmassa eteenpäin. Eli siirrymme lauluun, jonka sisältö ja otsikko on meille kaikille mitä erinomaisin elämänohje. Ja tänä iltana juuri näille nuorille naisille mitä sopivin käytännön neuvo. Huulin hymyilevin Hannu Kause. Saa heittää, kukaan saa. On monta syytä hymyyn aina vaan. Ei tunteitansa peittää, enää saa. Jos tuntuu, että tahtoo rakastaa. Jos elämä on vielä nupossa, se piankin jo kukkaan puhkeaa. Ja sisälläsi äänen, sydämen, kun kuulet siihen luota hymyilleen. Olin hymyilevin, silmin soin nauravin, kulje siellä missä milloin kuljettiin. Luota ystävini, saman saat takaisin, anna onnestasi osa ihmisiä. Opi kuuntelemaan, opi katselemaan, sanat hellät niitä arkeen ajallaan. Koko maailma soi, joka säkeistö voi olla lupausta huomiseen. Ei aina jaksa paistaa päivänkään, ja valo ehkä varjon häviää, vaan aamuyötä seuraa. Sä pireyttä enää enempää. Jos masennuksen hetki vallan saa, sä toiveisiisi tartu lujempaa. Ja sisälläsi äänen sydämen, kun kuulet siihen luota hymyilleen. Kulje siellä, missä milloin kuljetkin. Luota ystävini, saman saan takaisin. Anna onnestasi osa ihmisiä. Opi kuuntelemaan, opi katselemaan. Sanat hellät niitä arkeen ajallaan. Koko maailma soi, joka säkeistö voi olla lupaus ja sun. Se on hymyilevin huulin säli. Kulje sillä, missä milloin kuljetkin. Luota taas ystäviin. Anna onnestasi osa ihmisiin. Opi kuuntelemaan, opi katselemaan, sanat hellät liitä arkeen ajallaan. Koko maailma soi, joka säkeistö voi olla.
Jumalan lupaus ja sun. Se olemme täällä Vaasan rannikkopatteriston sisääntuloportin edessä pikkupakkasessa odottamassa uutta varusmiesluokkaa. Uusia varusmiehiä, tai pitäisikö sanoa varushenkilöitä. Sehän ei ole mikään uusi asia, että naiset ovat armeijassa, mutta mitä mieltä olet siitä itse? Mun mielestä se on ihan hyvä juttu, että siinä voi jokainen kokeilla vähän omia rajoja kanssa ja kestääks kanttisia. Mun mielestä se on hyvä. Kestääkö oma kantti? Ihan varmaan. Tiedätkö, että tämä on se portti, jossa sitä sanotaan, että kun tästä menee, niin saa kaiken toivon heittää. Pelottaako? Ei, kyllä se ihan varmaan. Siellä voi pari kertaa purra hammasta, mutta mun mielestä se on hyvä juttu, että pääsee naiset kärmeihin. Selvä, siitä sisään vaan. Kiitti. Karoliina. Oletko sinä valmis astumaan armeijan leipiin? Kyllä minä voisin vaikka mennäkin tänne. Vaikka hetikö? Kyllä. Eli siis sinusta tulisi kunnon varushenkilö? Millä tulisi? No, pelkäisitkö ottaa asetta käteen? En pelkäisi. Entäs luuletko, että tällä kunnolla nyt selviäisit kaikista niistä? No totta kai. Ihan kaikista? Kyllä. No sitten on parasta mennä kokeilemaan, katsotaan. Okei. Tulepas. Moi. Hetken kuluttua tytöille jaetaan 40 kiloa varusteita. Kaikki nämä klassikot, kuten tämä verkkoaluspaita, taisteluvyö, kypärä. Täällä on pakko, lusikka, haarukka, yhdistelmä. Eiköhän tästä löydy jotain sopivaa tuleviin koitoksiin. Tuntuuko raskaalta? No ei nyt varsinaisesti, että luulin, että olisi ollut paljon raskaampi, mutta ei ollut. Mitä mieltä olet naisten tasa-arvosta tällaisissa asioissa? No, mun mielestä jokaisella naisella on totta kai oikeus lähteä armeijaan, jos vaan haluaa. Että musta se on hieno vaihtoehto, että nyt Suomen naisetkin saa päättää itse. Olisit sä itse valmis menemään armeijaan? No en mä tiedä, kyllä se voisi olla ihan kiva, mutta mä oon kuitenkin loppujen lopuksi sen verran mukavuuden halunne ihminen, että voi olla, että ei koko aikaa jaksaisi välttämättä olla. Mutta nythän pojilta ei kysytä, ovatko he mukavuuden halusia. Jos sulta ei kysyttäisi, niin millä mielellä lähtisit? No kyllä mä aina, että mä tykkään lähteä uusiin hommiin mukaan. Herra yliluutnantti, Alkos Koivisto, ilmoittaudun palvelukseen Vaasan rannikkopatteristoon. Tervetuloa, palvelusastumismääräys. Kiitos. Tässä on tulohastettu lomake. Täyttäkää se ja palauttakaa päivystäjälle tupakaksi. Kiitos. No niin, Riikka. Juhlallinen ilmoittautuminen tapahtunut. Tuntuuko jotenkin isänmaalliselta? Mitä isänmaallisuus sinulle merkitsee? Paljon. Esimerkiksi jos on ulkomailla, niin joku tulee sulta kysymään, että mistä maasta olet, niin tuntuu hienolta sanoa, että Suomesta. No entäs sitten? Tuntuuko hienolta ajatella, että seuraavat 8 kuukautta viettäisit tässä sängyssä? Joo, mikä ettei. Mikä ettei. No niin, tulihan se säkki sieltä. Tuntuuko selässä? Ei. Ei. Kuule, kävikö mielessä sellainen ajatus, että pojilla on vaihtoehtona armeijan lisäksi siviilipalvelus? Pitäisiköhän tytöillä olla myös? No en mä tiedä, tekeehän naiset periaatteessa siviilipalveluja sillä, että he hoitaa kotia ja lapsia kotonaan ilman palkkaa. No niin. Entäs oma valintasi? Armeija? Lähtisitkö, jos tiukka paikka tulisi? No en tiedä, olisinko ihan loppuun asti. Että kokeilla kyllä haluaisin, että olisi sellainen mahdollisuus, että voisi lähteä pois, jos haluaa. Patterissa herätys!
on irti, miltä tuntuu, kun vastaan juoksee puolialastomia nuoria miehiä? No hyvältähän se tuntuu, ainakin aamuherätys onnistuu puolta paremmin. Tulivatko nämä nuoret miehet jo uniin asti? No eihän mä nyt sellaista paljasta. Jos tulivat, niin pesaseppas kylmällä vedellä pois. Moiset ajatukset. Tuvissa pari jonoon! Eljestyy! Patteri pihaan! Pari riviin! Eljestyy! Seis, Lola. Nyt kohta päivä on pulkassa. Mikä on sun lempiaseesi? Lempiase? No en mä tiedä, ei nyt ainakaan nää on, kun nää on niin painaviakin. Me eri tilanteissa voi käyttää eri aseita. Mitä sä käyttäisit mieluummin? No ehkä naisilla on nää sanalliset aseet, ne kaikki sit parhaimmat. Selvä. Ehkä jotain muutakin on naisella. Ehkä. Niin, Karina. Kova päivä on takana. Onko nälkä? On, joo. Hirveä nälkä. Ja herkullinen hernekeitto odottaa tossa. Ihan hyvältä näyttää. Tiedätkö, mitä siihen laitetaan herneitten lisäksi? En. Eikö poikaistu ole kertonut? Ei ole kertonut. Se on noin prosallisesti sanottuna jarrua ja varmaan annettu misseille myös tämän kiertueen ajaksi. Jaha. Aistakas. Ihan hyvältä kyllä maistuu. Tässä syleillään tätä isänmaata, niin mikä tässä Suomessa on parasta, paitsi tämä ihana talvi? No, kesä, syksy ja kevät. Eli kaikki. Joo. Olisitko sen puolesta valmis käyttämään jopa tällaista asetta? Joo, jos se olisi pakko. Toivotaan, ettei ole. Niin, toivotaan. Party, party, the whole of them sexy, sexy, sexy. Watch them, they're all on my party.
man, them a rush me. Yes, I wait for pretty boy, I want to love me. I need them love. Yes, I need them love. Show them know me sweet and me sexy. Everywhere me go, me say me ever ready. I need them love. Yes, I need them love. Jos oli lämpötila Vaasassa armeijakuvauksissa reilusti pakkasen puolella, niin nyt lisäämme 50 astetta lämpötilaa lisää ja siirrymme kylpylän trooppisiin uimapukutunnelmiin.